Mitä tarvitsee tehdä, jos haluaa reklamoida kotini remontista? Lämpimästi tervetuloa Kuluttajaliiton tietoiskuun. Tässä tietoiskussa saat tietoa siitä, miten voit toimia, jos esimerkiksi kotisi remontti on mennyt pieleen, eikä remonttifirma suostu korjaamaan virheitään, eikä antamaan hinnanalennusta. Minun nimeni on Juha Börlin-Pumel ja olen Kuluttajaliiton pääsihteeri. Tämän tietoiskun mahdollistaa Palkansaajasäätiö. Moni meistä teetättää isompia ja pienempiä remontteja esimerkiksi kodeissaan tai vapaa-ajan asunnoissaan. Aina kaikki ei mene täydellisesti, vaan remonttifirma tekee esimerkiksi virheitä ja yhteistyö heidän kanssaan muuttuu vaikeammaksi, kun vaadit heitä korjaamaan virheitään tai alentamaan remontin hintaa virheiden takia. Miten Suomessa voi kuluttajana tällaisissa tilanteissa toimia? Kerron siitä nyt sinulle. Ensinnäkin selvitä virheet. Kirjaa ylös, mitä virheitä remontissa on tapahtunut ja dokumentoi ne esimerkiksi valokuvin. Tämän jälkeen ota yhteyttä remonttifirmaan kirjallisesti, eli lähetä kirjallinen reklamaatio mieluiten sähköpostitse, koska siitä jää todiste sen lähettämisestä sekä sisällöstä, ja kerro, mitä vaadit. Voit esimerkiksi vaatia, että remonttifirma korjaa omalla kustannuksellaan tekemänsä virheet, antavat hinnanalennusta tai maksavat vahingonkorvauksia aiheuttamistaan ja todennettavissa olevista taloudellisista vahingoista. Voit käyttää reklamaation tekemiseen Kilpailu- ja kuluttajaviraston reklamaatioapuria, jonka löydät esimerkiksi googlettamalla reklamaatioapuri KKV. Muista, että mikäli et ole vielä maksanut työstä, voit myös kieltäytyä maksamasta remontin hintaa virheen suuruiselta osuudelta, kunnes remonttifirma korjaa virheet. Muista mainita reklamaatiossasi määräaika vastaamiselle. Anna firmalle kohtuullinen määräaika vastata reklamaatioon, esimerkiksi 14 päivää. On aika tyypillistä, että yritys ei reagoi viestiisi mitenkään, joten on hyvä kertoa heille selkeä määräaika, jonka jälkeen ryhdyt jatkotoimenpiteisiin. Jos yritys ei vastaa tai kieltäytyy korjaamassa tilannetta, ota yhteyttä Kilpailu- ja kuluttajaviraston kuluttajaneuvontaan. Neuvonta on maksutonta ja apua saat tilanteesi selvittämiseksi. Voit ottaa yhteyttä puhelimitse suomenkieliseen neuvontanumeroon 09 511 01 200 tai ruotsinkieliseen neuvontanumeroon 09 511 01 201 tai ottaa yhteyttä verkkosivujen kkv.fi kautta. Kuluttajaneuvonta voi ohjeistaa, miten asiassa voidaan edetä. Jos asia ei saada ratkaistua kuluttajaneuvonnan kautta, voit tehdä kirjallisen valituksen kuluttajariitalautakuntaan. Valituksen voit tehdä osoitteessa kuluttajariita.fi. Kuluttajariitalautakunta käsittelee tapauksesi ja antaa suosituksen ratkaisusta. Tämä prosessi on maksuton, mutta voi kestää useita kuukausia, jopa pari vuotta. Tarkista käsittelyajan pituus kuluttajariitalautakunnasta. Kannattaa huomata, että kuluttajariitalautakunta ei ole tuomioistuin, eli se antaa suosituksia, eikä se voi pakottaa ketään noudattamaan niitä. Kaikesta huolimatta Suomessa noudatetaan suhteellisen hyvin kuluttajariitalautakunnan suosituksia, joten sellainen kannattaa tarvittaessa yrittää saada. Jos edelliset vaiheet eivät tuota tulosta ja asia on merkittävä, voit harkita asian viemistä käräjäoikeuteen. Tällöin kannattaa hankkia asianajaja avuksesi, sillä oikeusprosessi voi olla monimutkainen ja kallis. Käräjäoikeuteen ei kannata yleensä lähteä, jos taloudellinen intressi ei ole kovinkaan suuri. Jos esimerkiksi haluaisit, että remonttifirma palauttaa sinulle parisataa euroa, ei sellaisen takia yleensä kannata lähteä käräjäoikeuteen, jonka pelkät hallinnolliset kustannukset ylittävät vaatimuksesi
asianajokustannuksista puhumattakaan. Muita tärkeitä asioita, joita sinun kannattaa muistaa, on, että Suomen kuluttajansuojalain mukaan yrityksen on suoritettava työt huolellisesti ja sovitulla tavalla. Virheet ovat lähtökohtaisesti yrityksen vastuulla. Muista myös säilyttää kaikki remonttiin liittyvät asiakirjat, kuten sopimukset, maksukuitit ja viestinvaihto yrityksen kanssa, sillä ne ovat oleellisia todisteita. Toimi tarvittaessa ripeästi. Kuluttajansuojalain mukaan reklamaatio on tehtävä kohtuullisessa ajassa, joten älä viivyttele asian viemisessä eteenpäin. Toivottavasti näistä vinkkeistä oli sinulle apua. Nämä antamani vinkit toimivat lähtökohtaisesti kaikkiin kuluttajariitoihin, joten on hyvä pitää ne mielessä vastaisuuden varalle. Jos haluat henkilökohtaista juristitasoista neuvontaa muun muassa asumisen asioissa, liity Kuluttajaliiton jäseneksi. Jäsenenämme saat neuvontaa kuluttajan oikeuksiin liittyvissä kysymyksissä. Lue lisää www.kuluttajaliitto.fi/liity. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kurkkaa myös muut asumisen talouteen liittyvät tietoiskumme YouTube-kanavalta.